Se saa. Mitä helvettiä? Enkä mä saa mökillekään keskittyä rauhassa. Anteeksi. Televisio pitäisi säätää. Viitsisitkö? Ai minä? Minäkö on töissä täällä? Mulla on tässä kuule Nietzschen kootu työn alla. Tää on pikkasen toista tasoa kuin joku herttasarja. Tää vaatii mut herpaantumatonta keskittymistä. Tää on helvetin vaikea selostaa. Sun kirjas on väärinpäin. No panna sit televisio kuntoon, panna. Sehän on kaikkein tärkeintä. Niin. Noi, onko nyt hyvä? Onko rouva tyytyväinen nyt? Mikäs tää on? Sitä mukavaa. Kannattaakohan sitä katsoa, jos on liian pelottava? Vittu. Vaat sä hiljemmalle, mä luen kirjaa. Pane se pienveli, niin kyllä tää on kärsimys. Se tuli joku tommonen ukko. Pitäisköhän ruveta? Säikäit sä. Oliko se sittenkin liian pelottavaa? No ei todellakaan, mä menen pissalle. Säikäit sä varjoja? Älä nyt siinä jankkaa. Mikä täällä haisee? No mikäköhän? Sulla on kakat housussa. Missä mun puhtaat kaukot? Mihin sä oot ne hieman? Voisit vittu vähän varoa, kun lues ensimmäinen kerta.